mun siivousvideolle. Siivoaminen on lähtökohtaisesti mun mielestä kamalin asia, mitä voi olla. Mä samaan aikaan kyllä rakastan sitä, että meillä olisi siistiä. Jos mulla olisi enemmän rahaa, niin mä ottaisin siivoojan. Mutta mulla ei oo, niin mun täytyy siivota itse. Joten, let's mennään. Katsotaan, miltä meidän näyttää ennen ja jälkeen siivouksen. Meillä vallitsee aina ihan järkyttävä sekasotku. Ja tietenkin ennen kuin voi alkaa siivoamaan, niin pitäisi korjata nämä kaikki sotkut, jotta ylipäätänsä pystyisi siivota. Vaatekasat on mun pahe number one. Mä yleensä jätän ne tähän tällain niin kuin myttyyn seuraavaa päivää ja viikkoa odotellen. Toisaalta mä en yleensä käytä niitä vaatteita välttämättä toista kertaa, joten ne jää semmoiseen myttyyn siihen saakka, kunnes mä seuraavan kerran siivoan. Tai mun mies suuttuu, sillä hän nimittäin vihaa näitä vaatekasoja. Toinen asia on matkatavaroiden korjaus. Mä oon tullut 1,5 viikkoa sitten matkalta ja mulla on edelleen tää matkalaukku tässä. Mä oon sen tässä saanut tyhjennettyä sen kyllä, mutta mä oon tyhjentänyt sen käytännössä tohon sängylle. Ja sit kun me mennään nukkumaan, niin mä siirrän ton kasan tonne ikkunalaudalle ja sitten mä siirrän sen takas ton kasan tohon, kun mä oon pedannut päivällä sängyn. Toinen on semmonen meidän pahe, eli meillä kertyy tämmösiä kirja kautta, lehti kautta muita pinoja tänne ympäri ämpäri. Eli kun mä luulen, että kun mä en ole ehtinyt lukea jotain lehteä ja mä laitan sen tähän pinoon, niin mä tuun vielä lukemaan sen. Mutta todellisuus on se, että mä yleensä en ehdi lukea niitä lehtiä sitten enää koskaan. Sitten mulla on tämmösiä ihania sisustuselementtejä mun kodissa, kuten tämmönen vanha antiikkinen naulakko. Sitä ei todellakaan ole tarkoitettu tällaisen vaatekasan pitämiseksi, vaan sen pitäisi olla semmoinen kaunis naulakko, missä roikkuisi joku designhame tai joku muu sisustuselementtinä. Mutta totuus on tää. Kun muihin naulakkoihin ei enää mahdu, seuraavaksi on sitten siirrytty tähän design-naulakkoon, joka on erityisesti mun miehen lempinaulakko. Eli hän lähtökohtaisesti laittaa kaikki takkinsa ja vaatteensa siihen. Eli goodbye design-naulakko. Sitten yleensä meillä vallitsee pahin kaos täällä lastenhuoneessa. Mutta tänään lastenhuonehan on suorastaan siisti verrattuna muuhun meidän kotiin. Kotki on järjestyksessä. Nämä on yleensä ehkä se pahin mahdollinen siivottava, kun nämä on pitkin poikin tätä huonetta. Aloitellaan. Eli ensimmäiseksi mun täytyy ruveta järjestelemään näitä tavaroita niin, että mä yksinkertaisesti mahdun siivoamaan tänne mun omaan kotiini. Joten, ei kun järjestelemään. Kattokaa tätä hiekkakasaa, mikä täällä on tullut. Ihan uskomatonta. Mies on valmiiksi ulkona, joten hän saa nyt kyllä tampata matot tällä kertaa. Mulla on viharakkaussuuden maton tamppaukseen. Se on mun mielestä samalla maailman terapeuttisinta ja sitten samalla maailman ällöttävintä, kun ne kaikki pölyt lentää ympäri ämpäri. Mutu, tykkääks sä siivoamista? Jos pitää valita, mitä mä elämälläni teen, niin se ei ainakaan ole siivous. Sen takia se yleensä jää ihan viimeiseksi. Sitten kun ei enää tyyliin pysty elämään täällä sotkussa, niin tai kun on tulossa vieraita, kuten huomenna, niin se on hyvä syy siivota. Se on yleensä syy, miksi mä kutsun myös vieraita aika usein, jotta mä saisin siivottua vähän usein. Imurointi on super terapeuttista, koska siinä näkee sen työnsä tuloksen, ainakin meillä, koska sitä likaa on oikeasti niin paljon. Joskus mä mietin, että miten mä niinku voin edes ajatella eläväni tässä niinku sekasotkussa ja niinku tämmöisessä ihmeellisyyden määrässä, kuten siinä, että mulla on edelleen nämä virpovitsat täällä, vaikka pääsiäisestä on kulunut jo kuukausi. Kun alkaa olla tarpaaksi sotkusta, niin sitä ei vaan kukaan huomaa. Se niinku sille tavallaan sulkee silmänsä. Rule number one. Älä koskaan nosta valkoista sohvaa, jos sulla on lapsia tai koira tai oot suunnitelmissa hankkia niitä. Jos oot kuitenkin tehnyt sen virheen, että olet jo ostanut, niin kuin me tehtiin, niin tässä on sulle kiikka kolmonen. Käännä tyynyt säännöllisen välein toisinpäin siinä vaiheessa, kun ne alkaa olemaan tarpeeksi mustia.
Tänään meillä on tyynyjen kääntöpäivä. PS, jos sulla on valkoinen sohva, niin mä todellakin toivon, että se on pestävä sellainen. Meillä onneksi sattuvalta kävi niin. En kyllä osannut kiinnittää siihen huomioon silloin, kun me ostettiin tämä sohva. On osannut aika paljon arvostaa tätä ominaisuutta. Alkaa yksi mun lempiosuuksista, nimittäin moppaaminen. Moppaamisessa on mun mielestä maailman siisteintä se, että tulee hyvä tuoksu. Moppaamisen jälkeen se on semmoinen vähän niin kuin semmoinen siivouksen kruunaus, koska kun on mopannut, niin tulee vihdoinkin semmoinen olo, että sitä ei vaan näe sitä puhtautta, vaan sen myös haistaa. Aiot se myös luututa siellä? Mukkekodin lattiat. Joo. Mä sain pikku apurin. Pölyjen pyyhkiminen on ihan mahtavaa hommaa lapsille. Joo. Tyynyjen järjesteleminen on muuten älyttömän hyvä tämmönen pikakeino, jos haluaa nopeasti saada siistin näköisen kodin. Niin laittaa vaan tyynyt symmetriseen järjestykseen ja voilà! Me aletaan olla voiton puolella, kattokaa. Mun naulakko näkyy jälleen. Tässä siivous on ehkä niin kuin yksi kamalimmista osuuksista, mutta toisaalta myös palkitsevimmista, koska siinä näkyy sen työn tulos. Tällä aletaan olla voiton puolella. En olisi uskonut, mutta siivottu on. Olipahan urakka. Ja en voi muuta sanoa kuin, että vihaan edelleen siivousta yli kaiken. Mutta sitten samaan aikaan on kyllä ihan sairaan siistiä, että on siisti koti. Nimenomaan sairaan siistiä. Se antaa tosi paljon hyvää fiilistä. Nyt mä aion vielä muuten vaihtaa lakanat. Sillä ei ole mitään halvempaa ja parempaa pikkuluksusta kuin vaihtaa puhtaat lakanat ja pujahtaa niihin nukkumaan. Mitkä on sun siivousniksit? Tykkäätkö vai vihaatko siivoamista? Ja ehkä sieltä tulee joku vinkki, millä voi helpottaa tätä arkisiivousta, koska musta tuntuu, että se on ehkä just se suuri juttu, että siihen siivoukseen ryhtyminen. Onko se jotenkin sen arjen aikatauluttaminen tai sen siivouspäivän aikatauluttaminen vai millä tavalla saisi jotenkin tätä helpommaksi ja mielekkäämmäksi tätä touhua? Kerro sun vinkit tuohon kommentteihin. Ja muista tilata kanava, jos tykkäsit. Ja painaa peukkua. Kiitos paljon. Moikka. Nähdään taas.